Kuserretkin kohde on Suomen linna. Aina täynnä turistei on Suomen linna. Kun portit aukee, niin kamerat laukee. Suomen linna. Matkakortilla teet matkaa. Suomen linna. Kumpa voitin Viron jatkaa. Suomen linna. Kun silkki haaroissasi, kiinalainen kannoillasi. Kaiken kuvaa se vitu pervo. Suomen linna. Nuoret puskaa menee naimaan. Suomen linna. Ei koskaan löydä kustaan miekkaa. Suomen linna. Ei Ruotsin eikä Venäjän, vaan Suomen linna.